Joo, tervetuloa uuteen videoon ja nyt lähdetään kokemaan verkot 35 milliset ja kello on 6. Niin alkaa tulla hämärää kohta ja siika alkaa liikkumaan enemmän. Käydään tyhjentää siltä verkosta ahavenet ja sitten jäähän ottelemaan vähäksi aikaa siikoja sinne. Ennätyssiika oli kilon painoinen. Ja on niitä muitakin siikoja tullut, mutta vähän pienempiä vaan. Eikä siinä, hypätään veneen kyytiin ja lähdetään vesiin. Mulla on kylmä laakku, missä on kylmä kalleja, niin pysyy kalat ainakin 0 asteessa. Ei oo paljon venneitä enää Kiviniemen rannassa. Laaturitkin on melkeinpä kaikki otettu, paitsi nää keskilaaturit. Ne vissiin jätetäänkin tähän paikalle oman tiedon mukaan, kun ne on betonipylväiden päällä tossa, niin mitäpä niitä turhaa irrottelee. Yksi särkiarski. Sittenhän täältä tulee vielä jotakin. Yksi ahaven. Särki, joku pikkukala. Särki. Ahaven. Sitten joku pikkukala taas. Pikkukala. Maiva. Ahaven. Maiva, 2 ahaventa. 2 ahaventa. Ainakin ahave on mennyt näihin verkkoihin. Sitten tulee tyhjää ja tuolta tulee lisää. Ei oo kauhean iso enää ahave. Särki. Ahaven. Vielä näkyy joku kala tuolla. Ahaventa. Joku säynävä. Ahaven. Sitten mahtaa vahtaa 50 milliseen verkkoon nytten, niin siinä on taas paatti täynnä kallaa. Joo, se homma, se homma. Ne oli joku halappisverkko, joku 18 € paska. Ottiin testiin. Huvikseni. En sille, että mulla ei olisi rahaa, mutta kyllähän näköjään tälläkin tulee, mutta yksi iso puute, mikä näkki, oli näette tää itse verkkokiinnityksessä tässä laajella, niin se oli vähän puutteellinen. Ei ollut kuin 2 kohtaa tää verkko
verkon näistä kylistä kiinni. Sinänsä kun mietitään, niin ei ehkä kannata ainakaan tämmöiseen veneverkkokoentoon, kun verkot koetaan vennestä, niin siihen hommata vaan. Jos olisi kahaluu, holst ja hyvä paikka, niin siellähän nämä verkot pysyy se heinä, mutta ei täällä. Ei pysy kovaa käyttöä täällä meikäläisellä. Kaikki laatuverkot, mitkä on maksanut vähintään sen 50, niin on kyllä paljon ihmettele. Sitten otetaan vähän pakkia ja pyöritään tässä ympyrää, niin sillä aikaa otan nuo toiset ankkurit pois ja kiinnitään tuohon toiseen verkkoon, niin lasketaan se sitten ja otetaan vähän aikaa täällä siikoja, kun on nyt pimeä, niin joo, tuossa on lasku valmiina, niin pitää etsiä paikka uudelleen, että mihin kohtaan tää laskee. Siinä on loput. Loput tossa on särkeä. Siinä on vaan ainakin 10 särkeä. Tänne Kylmäkalleen meni ahavenet. On siinä 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ahaventa. Kyllä siitä taas vilettä tulee.